Oikein hyvää päivää kaikille. Me ollaan pikkubuenolaisia ja meidät on haastanut tänään vanhan dinosaurukset. Joo. Varmasti. Eli meidän tehtävänä on tänään tehdä hyviä tekoja mahdollisimman paljon 10 suunnitelmassa. Off you go! Aika meni jo. Moikka! Ensimmäinen teko, löydät koskaan maasta. Se voidaan vielä koskaan. Hei, oikein hyvää loppupäivää! Tussa moi! No mikäs tää hyvä teko nyt oikein olevina? No me viedään tää koskiin. Te tervehditte tommosta patsasta. Mä haluan sen jalkaa rapsata. Nyt on kyllä hyvä teko. On niillekin tuntuu. No mitä te meni? No mun mielestä aika hyvin. Niko? Jaa, ihan hyvin kai. Heidi? Vissi ihan hyvin. Kun sanoin hyvää päivää, niin minä tykkään siitä ainakin. Joo. Helsinki lähtee vastaa oikein. Kuka ei morjesta takaisin, paitsi vähän raitio vaan. Vähän ei oo oikein. Niin se raitio vaan kustaa sitä. Tässä oli nää meidän teos. Meitä oli aika vähän, mutta oli ihan ok. Mut ainakin voittaa Sebun ja Minnan teot. Aina. Kai. Heti. Joo. Se oli siinä. Hyviä tekoja kohta. Meitä haastattiin tekemään hyviä tekoja ja me dinosaurukset näyttää. Mestareita. Niin on. Saanko avata sulle oven tässä? Tulpas ihan. Oi kiitos! Voi joi joi joi! Piste. Oikein mukavaa Mä oon tosi iloinen, että mulla on Minna mun joukkueessa. Mä voisin kertoa, että olet tosi kauan. Hyvää viikonloppua! Hyvää viikonloppua! Vielä lisää! Bye. Hei, arvaa miten hei lapsille kävi, jotka pääsi meidän kanssa kisaamaan. Mä oon vähän niinku tää. Could we ever change the song? Oikein hyvää päivää kaikille. Me ollaan pikkupuolilaisia ja meidät on haastanut tänään. Edes mitään epäkohtia mun mielestä kyllä pitäisi olla. Hei, hei, come on! Voit todeta muuta, koska Mika on ihan perseet. Niin, se ei saa yhtään pistetä. Sillä nolla. Mä hyväksyn meidän kakkossijani, joo, mut Mika on kyllä selvä kolmannen. Sehän on perseetä, nolla. Kiitos. I'm out.